Täällä ei mennä arpomalla. Jokaisella on 100% vastuu omasta työstänsä. Olen alun perin rakennusmaalari ja pintakäsittelijä. Rakennuksilla kiinnostuin sitten sähköalasta ja lähdin sitä myöhemmin sitten opiskelemaan. Ja Energelle aikanaan hain sähköasentajaksi ja sitä kautta olen sitten tänne töihin tullut. Tiimipäällikön työ on tosi vaihtelevaa. Toimistotyötä on paljon, muun muassa resurssointia ja asentajien asioiden käsittelyä, eli semmoista perusesihenkilötyötä. Työmaillakin tulee välillä sitten käytyä. Jos mietitään joustavuutta Energellä, niin me pyritään löytämään asentajien kanssa parhaat ratkaisut työmaalla työaikoihin ja kuunnellaan myöskin heidän näkökulmaa asiasta. Täällä työmaalla siisteys, turvallisuus ja laatu, ne on ne asiat, mitkä näkyy suoraan meidän asiakkaille. Kierrätysnäkökulma on Energellä tosi tärkeä ja se näkyy muun muassa niin, että joka työmaalla meillä on lajittelupisteet eri materiaaleille. Meillä Energellä on tosi hyvät mahdollisuudet edetä. Mä tulin tähän sähköasentajaksi alun perin ja nykyään toimin tiimipäällikön roolissa. Mä oon Juholan Taina ja työskentelen tiimipäällikkönä Energellä.